Oi vittu. Tää tänne nyt Joines. Minä Joines. Moi vaan sinullekin täältä tähän. Ai meillä laittu puolella. Tää oli härmä vittu rekoitaan näitä. Ymmärrätkö? Joo ihan vitusti. Siis härmä haluu saada YouTubeen. Nää on suurännissä, ei mua muuta. Okei. Nyt se meni ohi. No ei, nyt ei oo mitään. Mä tiedän. Ei vittu. Hei, yhdellä 2 OP. Mä näin paperin tänne lattiaan. Se on hyvä kysyä, mihin se heitti, se ei tiedä. Ritkö? Oi vittu. Miten ne menee B, kun mä tulin just banaaniin? No, voi jumalauta! Oho, hyvä. Ei hyvä. Mitä vittua sä katot? Kato sä Turvaa kiinni, vittu onnittu! Vittu yksi ei saa tää homma. Oi vittu. Vittu joo. Noniin. X, Ritkä! Noniin. Ei kuvia tuun. Hauska nää. Kuuluuko sä? Joo. No hyvä! Huhuu, onko se elämää? Luja teko, saatana! Oi vittu. Entä reisterin paskaa? No joo. Lässyitä se. Kuka sä oot? Moi Pöllänen. Sori mä tiimissä. Ei koskaan. Mennä alle. Me paariin, ei oo paljon. Joo, en mä suosittele. Se on ihan Mä paljon. en sua. Moi bro, juoda kotona! Yes, vittu. Kari porukassa! Hyvä pene! Vittu mä oon kova jätkä. Baari! Joka vitu radoiden kanssa, mikä on täällä vitu homoja, jäkipellejä. Mitä sä nyt selität? Vittu, ota se potti. Ota se potti. Okei! Noniin. Turet! Let ruuri. Mä tuun. Oi vittu. Mitä on? Ei vittu se takat. Sä kävit sen äijän ohi. Siis se oli hän. No voi Ei kun kuka vittu se oli? jumalauta! Siis oliko se Pöllänen? Ei kun se oli vittu, niin, miasma. Mä katsoin, että Siis se oli se vittu tähän. Se oli Pöllänen! Niin, nyt missä? päällä. Mä katsoin lehden. Yhdellä päin! Kummalla pitää CSK-pelaaja! Huudon Helvetti mikä kierto! Mulla jää lähtee vittu. Turpa kiinni härmä. Ei vittu, mä en pysty pitämään tätä lasua. Ritkö! No Ritkeekö se ovat tuottaisi, on ne on Nikon paikassa nykyään nyt jotain. Hyvä. Vaan niin, se menee muuta. Onks siinä pommi? On se varmaan sun pommi, että se on vittu Onko yksi se pommi. botti? Miksi vastatiimissa on botti? Roitiin vitusin voitolla. Tää vitun järkeä tossa. What? Voitettiin se rauni, kun sä voitit sen. Talmiro Nipols. Kärryt vittu tiimi melkein voittoa. Vaikka se kyllä Pöllänen yrittää, mut se nyt kärri tiimi häviää, mut ei se mitään. Nuo tiimi toisella, se riittää mulle. No, Mä luulen, että sun taso konstrukti, se on Ei vittu voi vaan mitään. nopea. jos se Nikon... No eiks Nikon Nyt vanhemmat, turvasta jos ne ehkä tuo huomioon jotain, niin se... Ei me kyllä nyt varmaan, en mä tiedä viittiks huomioon. Ei kova ja vodka sovii yhteen saatana, hyi helvetti. Voi vittu. Vittu noppa saatana, vittu se Se olisi se parempi pistää vodkaa. Yeah, I got a case Jumalauta, vitun nyypät saatana, ottakaa pelaamaan vitun vastaanottajat saatana, äkki pois päältä saatana! Fucking noob! Fucking noob! Fucking noob! Fucking noob! Fucking noob! You that you play fucking drunk and gameplay, you fucking noob! Ritkö! Nyt se on parempaa. Ei vodkaa, kun nyt kovaa siihen lisää. Nyt se on parempaa. Ai vittu. Näin kuvia tunnelmiin. No, Ei vittu. niin. Paljon sulla on bänniä vielä? Nää ihmiset on vähän juonut liikaa ja ne vähän menee Niin sekaisin. onks mun Teamspeakin nikissä mitään outoa? Mä en Ei kuule täälläkään oikein kuulostaa ollenkaan. miltä euroa. Hei Niko! Ota lisää. Siinä on vodkaa. Ota vähän lisää.
Mitä vittua? What? Mistä siinä löysit pöydän? Miksi mun tietokone jäätö? Mitä helvettiä sä niinku teit? Kilokas! Mitä mun koneen tapahtuu? Mitä ne tapahtuu? Rikoise. Mitä mä tarkoitan? Okei, nyt se toimii. Sata epi! Vammaili jotain. Okei. Nyt mulla lukee 0 minuuttia, 11 minuuttia voi mennä Tuo on noin paljon nopeasti. jatkuvaa, jos joku pelaajakaverit Mitä helvettiä? kun mä istun sohvalle, kun mun vitun autismi Härmä, mä käyn sen koneen uudestaan. Jauhaa paskaa jostain vitun niinku hommasta, mitä mä tiedän. Mitä vittu? Älä nyt viitti, hei. Nyt mulla on mun kännykkä. User in your channel timed out. Sound muted. Sound resumed. User joined your channel. Pötsi. No? Onks mun TeamSpeak-nikki mitenkään outo? Mitä? Näetkö sä mun TeamSpeakin nimessä mitään outoa? Joo, rekordi. Ei se Ei haittaa. vittu, se näkyy teille. Voi paska. Ei se haittaa. Ei piini. Voidaan katsoa sitten, kun kaunis päivällä se mitä vamma. Pereksääärm. Ymmärrätkö? Pöllään on ihan Joo. Oppa se YouTubeen. näin. Joo. Ville on ihan ränisä. Ville! Se kysyi, se sanoi mulle, niin mä kysyisin. Kysy, mitä se laittoi siihen kolavodkaan? Mitä sä laitat siihen kolavodkaan? Lavotkaa. Niin. Voi vittu! Tää soi paskaa musiikkia. Epic! Lisää viinaa! Epic! Oota, mä laitan tää... Härmä! Mitä? Eiks niin, että pöllasin? Tää on ihan pieneen hiprakkaan. Äsken Ville kattoo Steam-chatti. Äsken... Kato Steve Chat. Mitä? BRB. Epin! Ollaan vodka 1. Onks 4 jäät lavalle? Onks 4 jäi? VR! Missä meni? Missä meni? Eikö se oksentaa jo? Wow! Se on nyt sitten isälle. Haluaa lisää vodkaa! Mä tajusin just vasta, että Härmä on rauhoittaa tätä puhella. Voi vittu. Niin Niin isä kuuntelee silleen mieleen näin. Haluaa lisää vodkaa! Härmä! Niin, Härmä. Niin. Eiks Pölläsen pitäis ottaa kans vähän pari? Eiks se oo siellä jees? Täällä kun soi nyt paska musiikki, mut en mä tiedä kuuleeko se mua. Onks teillä siellä energiajuomaa? Onks meillä energiajuomaa? En mä tiedä. Onks meillä energiajuomaa?
En mä tiedä, kun nää ei nyt halua User joined kertoa your mulle. channel. Joo, no niin päivää. No, eikö sä tiedä, onko siellä energiajuomaa? No siis no otan kaapissa. No niin, Ritke on tää Edi. Mä pistän sulle ohjeet Steamiin. Pöltsi juo tän. Siis no kyllä mäkin siis ymmärsin ne ohjeet, mutta siis ei täällä kyllä nyt Siis jääkaapissa oikeesti ainakaan energiaa. VR on ihan sekaisin. Sanotaan näin. Siis ei VR meillä on ole ainakaan ihan jääkaapissa energiajuomaa. Ritkellä on kyllä yksi edipullo tuossa pöydällä. Siis oikeesti VR on ihan näin. Joo, ei nyt se... Mitä vittua sä Pistä teet? Pöltsi juomaan toi, minkä mä laitan sun Steamiin. Mä en oo Steamissa. Ei kun Siis- Vellel. Ville. Isompi lasi, isommat pärinät. Siis 3/5 edi ja 2/5 puolen litran lasi. sokka. Hei, puolen litran lasi. Kuulemma tämmön. 3/5 ediä ja 2/5 vodkaa. Ja Pöltsi juo se. No Pöllänen ei jostain syystä suostu. En mä tiedä Vittu miksi. mikä autisti. Hei, PL! Paljon se oli? Härvä. No, 3/5 edi ja 2/5 vodkaa. Niin Pöllänen kuulemma juosi. Tai niin ainakin sitä vaan, Härmä että me väittää. oltiin juotu pari lasia vasta, niin VL oli jo ihan tossa kunnossa. Häh? niin saatana. Hei, edi Mä join, hei, ja siellä. Ritkellä edi. Minä on 7 juomaa, se on lauantai. Mä en ole edes kännistä. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Mun veti huudettiin, VL tuli Siis niinku on- hakea se. Eli puolen litran lasi. No toi nyt saa luvan käydä ihan Siu sama. oikeesti, mitä helvettiä. Kaadat siihen vähän edi, sillä Tää enemmän meni edi ihan kuin ränniin vodkaa. hetkes. Onks meillä vodkaa? Ei meillä oo enää Muistakaa vodkaa. jäät, muistakaa jäät. Tää oi vittu. Mulla täynnä! Muistakaa jäät. Muistakaa jäätä jakuttaa tähän. Mikään juoma, missä on vodka, ei ole juoma ilman jäitä. Pöllänen, Edi! kaadaksä näin paljon? Se on mun ei! Se on Ritke. Hei, älä kaada enää. Ei vittu kaada enää. Älä kaada vielä. No vittu! Kaada. Kai sä latasit jo sen pelin. Juoksä, siis En mä vielä. siinä on ihan helvetin vähän. Voiko sä juoda tää? Siinä on top Se lataa vodka. vittu, mä Me. ihmettelin kun se lataa pari sekunnissa silleen, hetkinen. Joo! Ei tää muuta paskaa niin. Kaada se! Kaada se sinne. Noniin. Mennäänkö me pelaa joskus, hei? Ihan pikkusen. Kuule, älä kysy näin. Ihan pieni. Pistä No oi vittu, hakuun, noniin. pistä hakuun. Sen juottiin, kaikki on hyvin. Juot sen vaan yhden kulauksen. Ota Mirage Ei pois. vittu, juo nyt! Ei mä oo pelissä mukana. Eikö niin oo? No sä voit ottaa vielä koneella. Tule se Ritkelle! Vittu on juonut jo vähän. Oikeesti. Hei. Yksi vaan. Ei koskaan enää enempää. Siis yhden kerran vaan. Ei se oo mitään. Siis vedät vaan, pidät nenästä vaikka kiinni ja juot sen yhden kulauksella. Juo. Juot. Ei se nyt on niin paskaa. Vedä vitu hitti! Juo nyt. Siis pidät nenästä kiinni ja... Mitä? Tuot konasen! Paini kautta! Oikein! Tulee ylös heti! Kaada lisää jostain edelleen. Hei, Edi, lisää Edi. Toimiks se? Pötsi! Pahimmassa tapauksessa menet vasta vankilaan kuin PR. Niin, et sä mene tohon tilaan tällä määrällä. Okei, Siis, mä kaadan jos se vitun vetää sen täydeltä mitä mä Edi. sanoin, niin se ei Mä tunnu maistan sillä. Se pitää vetää 5 sellaista. Maistuu Ediltä. Eiks tää sun mielestä maistuu Ediltä? Hei. Mikä tervestä? Kulmikotti. Täältä tähän. Mä katson vaan Pelataanko sivusta me mitä joskus? syövät. No ei se nyt niin paha, oikeesti. Pelataanko me joskus? Juo nyt oikeesti. No kukaan mun edes kuuntele tää, että... Näin Miten vaan kuuluu. kuulokkeet kaulaa, niin sä kuulet kaiken. Noniin. Mitä vittua meidän rouvaa? VR menee kaatuun jo. Mä härmä onnui tähän näin. Oi Niin se kuuluukin. vittu. No ei vitu epi! Ota Mirage pois. Ja siis Pöllänen nyt liikkii tota paskaa nyt tossa noin. Ei mä puhuin järmää. Mä kuulen mitä. Näin. Niin, siis Pöllänen tossa nyt yrittää hiljalleen litkiä tota paskaa tossa no. Se pitää vetää se nopeasti, jos se haluaa päästä vähänkään hipsuihin. No. Jos se on hitaasti, sillä ei ole mitään väliä. Härmä! Mä pystyn pistämään sitä heti. Pöllänen! No. Kyllä se on pölä! Siis ei se nyt oikeesti niin paha, ei se tuu ylös. Mistään? Sulla on vaan nopeasti kääntyä vaan kerran. Let's go. Ottaa juoda. No, mene tonne vessaan ääreen, ei nyt ketään haittaa. Mullahan juoma menee vessaan. No ei silloin siis...
Ees pieni Vedä hiprakka. se ensin niin pitkälle, että sä menet sinne vessaan, sit se ei mene hukkaalle homma, Niin. ja jatkaa vähän ajamaan. Niin. Ei Pistä Mirage Kauheet pois. painostus. Mä oon ostanut. Mirage ja Infi pois. Älä pistä Mirage ja Infi pois ennen kuin se on vetänyt sen. No onks jotain väliä kun härmä? Sanokas kun mennään pelaamaan. Härmä, sä oot nyt samaa mieltä. Sä oot nyt No samaa vedä mieltä, toi että Oskarin tai siis kiva. ei Mä oteta tiedän niitä myös mappeja pois sitäkään. ennen kuin Pöltsi on toi. Vedä. Mikä on ne? Sä menit Joku sitä on vitun ne. pulloa saa. Kaikki on ne. Oikeesti Pöllönen, vedä nyt oikeesti. Niinku, ei me ei pyydetä sulta enää. Sitä on Ei oikein pysty. ensimmäinen Ei viimeinen kerta. pysty! Liian hapokas. Mikä siinä on, että se Tyypää maistuu pokas pahalta? hyi saatana. Mikä siinä on, että se maistuu muka No vittu pahalta? raaka Maistu vodka, paskaa, hyi se tulee heti helvetti. ylös. Mitä helvettiä? En mä tiedä. No, Istu siis juuri. menet sinne Ja härmä. vessaan, juoksemaan nopea, Niko. jos se tulee ylös, niin sit se tulee ylös. Ei se Niko. voi mitään. Ei käy siitä. Päällä. Mä oon sulta. Älä päällä. Mistä mulla on vessanäyttö? Vittu kaikki on yhtä käynyt. Siis oikeesti, ne on ihan sekas näijät. Ja vittua VR. Härmä! Sano, että sä kadut sitä, että sä tuut tänne. Ei, mä en kadu sitä, että mä en tullut sinne. Täällä. Ei se ei mitään, siis sä oot ihan hyvä jätkä. No niin, pistä nyt hakemaan. Ede. Älä tule tänne! Niin. Äsken kaarsi sen viemään. Se on kyllä epin peli. No jos Kaartin loistaa, niin voisin tulla. No hei, jos Kaartin huomenna tulee, niin me tullaan. Pojat halus, että sä otit oi Toi saatana. varmaan sillä Tulkaa nyt! meillä on joku juomat jo. Meillä on niinku 2/3 ehkä pullosta. Eikö sun isä antanut ottaa enempää vai? No ei se vastannut puolella varmaan ehkä aamujaiselta tai jotain muuta paskaa. Nyt on äidipullo. Äidipullo. Älä pudota sitä pulloa, paljon siellä on. Joko me mennään, hei. Yksi Ei, neljäs. no en mä tiedä milloin se on. Suurin piirtein yksi näin. Tää kestää joku. Vähän jäljellä. Niin me ei ole kännissä. Pistä se peli hakemaan! Ota toi pois, ota toi Ei vitun vasta. pienen muovinen paska. Nautis on vähän. Joo, tätä paskaa maistuu. Vitun paska tää maistis teille. Mä otan ton pois tosta noin. No, mä... Tää on niin menos YouTubeen Ei, oikein. kakhe pois. Kakhe pois. Kakhe vitun paskaa. Mirage pois. Okei. No kakhe ja virka pois. Se on sun tietoinen, sä voit päättää mitä mappeja siellä laitetaan. Laita ne mapit nyt! Okei, noin hei, mä oon hieno. Noin, toi paskaa pois, Vitu pro! Pistää sinne. Asfaltti, vitu pro! Joo. Millet jää? Ei, mä lähti asfaltti pois. Missä se on? Mitä muuta paskaa? Miksi mä pidän tätä pulloa edes? No saa riittää. No niin. Epäjärjellä. Vaikka se on 5 minuuttia On kuin hyvä. ketä ne kiinnostaa? Mihin aikaan sä Harma tuut huomenna tänne? Mä Puhelin! tuu, jos Kaartin ei tuu. Puhelin Siis soi! Turku. Epi. Pimpeli. Kaikki hiljaa. Rupee loppuun toi vodka, niin sä oot, mä otettiin toisnään pullo sieltä sen, mikä nää halpaa jää. Nyt maksaa lisää. Maksa lisää. Se voitettiin sen. Mikäs tulis noin? Niin saadaanko mä ottaa pakardiin tai jotain? Ui vittu. Tiputtaa vielä. Soittaako se sen iskälle vittu? Jos soittaa sen isällä. Ei vittu se 4 tiputtaa aikaa oikein. vielä vai? Siis se on Vietnamista, niin siellä on se aika vittu Soittaako se upea Vietnam? päätoimi. Tiedätkö sä vaan sinne maksaa soittaa? No en minä. Vitusti ja vaan. Vitusti on vähän päällä. Niin. Ei siinä Mennään mitään. vaan googlata. Nyt alkoi ryhmä! Älä vittu vedä sitä kokonaan. Oi vittu. Voi vittu. Hyi helvetti. No niin. Hyi No saada. vittu yhtä lääkettä, anna tänne se saatana. Ja ihmiset meni sekaisin. Ja ihmiset meni sekaisin. Miksi mä en suostu? Ei mulla muuta. Ritke. Kerro! Mä pistän sos Steamiin. Hyi vittu. Tärkeää on nyt tänne näin hyppäämään meidän kanssa. Nyt aika tänne, eli vuotavaa mukaan.
Niin Härmä. Äsken Kaartisen viemään. Ei Kaartinen ole täällä. Ketä ei vittu kiinnosta? Joro vitun känniä, sammuta nää koneteiden. Vittu autisti. Kusta housuihin! Toi on oikeesti niinku paskamakusta yskänlääkettä. Ei mulla muut. Mikä? Niin, En mä tiedä mitä se tarjosi. Mitä se on? Onko se Jägermeisteri? Oho. Painakset! Oo, kurva. No. No niin, pelaamaan. Istu siihen alas ja pelaa. Joku vitun autisti, ei painava. Jes. Mene vessaan vittu istumaan sinne niin, tai... Niin. Militia siistiä. Oi vittu, Älä vittu yhdessä siihen vittu penkille. Oikeesti, että vessaan! No niin, hienoa, hyvä homma jätkä. Me toivotetaan militia ilmaisesti yhtään ja one man down. No niin, vielä tosiaan ilottaa. Hyvä vielä. Hienosti tehty. Niin. Oksensiksi vielä? En appa. En mä tiedä, mut siis... Vasti Härmä pelaamaan meidän kanssa. Pöllänen, olis nyt säkin. Vedä säkin nyt vähäsen, ihan pikkusen vaan. Vähän Pallit on Jägermeisteri. kääpi, ei se Ihan pikkusen vaan. Paska paska. Niin istuukin! Oi vittu, mä en vittu nosta tätä pulloa tästä vittu tippuu vielä. Ota Pöllänen. Ihan pikku huikka. Ihan pieni. Anna känni. Mäkin otin vaan pienen huikan. Mä istuin ihan helvetin Mä en paskaa. muuten Ota kolasien päällä. Tää on paska pallari. No mä istun oikeesti ihan paskaa. Ota kolasien päällä. Helpottaa. Ai vittu. Siis mä en muuten, mutta kirjoittaminen on aika vaikea. Että kun Härmää pitää kirjoittaa, niin se on vähän niinku sellaista mitä vittua. No siis tää pelaaminen on vittu vaikeet. No siis mun mielestä... No mä en oo pelissä kukaan. Jos mä nousisin nyt, mä laittaisin neljäksi. Niin mitä sä sanoit? Ai vittu. Ville, mitä sä sanoit? Yes. Fuck off! Joo, taas remade. Hoho. Mut hei, näin kuvia tunnelmia. Niin ja Härmä. Paskalaisen ja parit söjä paskutakoista housussa. VL oli jo menossa nukkumaan, kunnes yhtäkkiä tuli idea avata vodkapullo. No jostain syystä, mut hei, ei siinä mitään. Kyllä se kohta simahtaa ja se nukkuu semmosen 15 tuntia. Ainakin. Niin. Oi vittu, ei näistä reaktioita, ei tästä tuu Tää mitään. oksentaa siellä jo. Tää kuulosti siellä. Härmä, mä luotan sulle, että sä kärryt meidät. Koska nää ei pysty Sä oot niin helvetin hyvä Turpa kiinni videopelissä. nyt, mä yritän keskittyä! Sä oot niin vitu hyvä tässä videopelissä, mä luotan, että sä tapat kaikki. Niin. Se yksi oksentaa tuo. Ei Joo. kukaan muuta. Mä pelaan vielä. Ui vittu, ei vittu. Nouseminen on ihan vittu vaikea. Siis niin miten voi olla mahdollista? Hossu lähti. Jumalauta. Sori, että mä puhalsin mikki. Jos VL on juonut enemmän kuin mä, mutta ei Vittu. paljon kummiskaan, niin Mikä ei helvetti? Hossulla alhaalla. Mut mikä vielä hyppynappi on? Hei, Se hei. on se. Tossa. Okei, mä löysin. VL! Oli mörppi vai mitä? Ei se vastaa mun. Oi vittu tää hiiri. Vittu raaseri oikeesti, ihan perseestä. Oi vittu nää voit. Easy 4K. Mites vielä näppäimistä jos otetaan aseet? Osaatko sä? Oisko varmaan V tai joku tommonen? Niin, mut siis... No painaks tuolta P? Painas sieltä P. Noniin. Voi vittu. Voi vittu, mä sulin... Oho, mä astuin vähän kellari. Ei vittu, tää ostaminen on tällä vittu ihan perseestä. Tässä on uudet siellä. Joku meni sivutaloon! Sivutalossa on yksi äijä! Mitä vittua? No siis mä kävin... VS! Ei siinä... Oliko mörtti? Oli. Mitä täällä tapahtuu? En mä tiedä. Härmä osui, kun se musettaa meidät kaikki. Mä katsoin, että Misark oli niinku marsku. Oli sillä hetken, että... Ole hiljaa nyt hetki!
Missä ne on? Moi Järmä. Oi vittu, ne vei yhden ossun. Ne vei sen... en mä tiedä miten näissä... Ai vittu, mä ammutaan. Mulla on muuten väärät kuulokkeet pääs, mä just tajusin. Mitä helvettiä? Oi vittu. Tajusin, että mulla... Mitä? Ei mitä helvettiä. Ei jumalauta, meidän rauti Lätkö menee. jo tulee, saatana? Meidän raundi menossa, mä en suomannut. Tai siis uusi raundi. confirm. Oi vittu. Se meni jo! No okei, ai jaa meni, okei. Se on pihalla P90, hei. Ville ei saa varoa. No kaada mun lisää. Ei vittu mä näe mitään. Oi vittu mä kuolen. En kuollut sentään. Ei vittu, Ei ne on kuulu kahviolla. Mitä onneksi. nyt tää lähtee? Eikö meillä ole eistä koko tiimi? Härmä, kärrymeet voitto. Niin. Do it niinku. Siellä on Pöllänenkin viidellä avittaa vähän siinä niin Nää jätät vieressä. on liian Me- lännis pelaamaan. Mikä Pöltsi on? Pöltsi tapaa nyt saatana. Pöllönen Pöltsi tapaa. on masentunut. Pöltsi on vittu palliton. Ei vittu. Ei Käy. Se on vaan jumalauta. hiljaa Hei, täällä. pössö on vittu munia, saatana! Jatku oli yksi nyt saatana, lappalainen loppu. Siis niinku, Ei vittu, se on jätkä siis kun jossain. muut rupes Missä pärisemään, vittu koska se- ne on rännissä, niin Pöltsi hiljeni. Pössö nyt on hiljaa, miksi pössö ei oikein niinku normaalisti seesas? No siis... Saatana! Jumalauta! No niin kuulostaa paremmaa! Mihin ne meni? Missä ne on? No mis vitus päästä? Mä tiedän. Mikä vittu mua ammu selkää? Kuka Minä siellä on? vahingossa. Otan pois nää vitun jollekin jonkun hyypä. Galililla, en mä tiedä, jos jotain kiinnostaa. Kiinnostaa. Näin kuvia tunnelmia. No moi! Mä taidan käydä kusella nyt. Okei, missä ne on? Härmää. Härmässä veit mun tapoon. Se oli kyllä Härmää. minä, joka voitti sen auton, saatana! Turpa kiinni vittu autosta, sun tekee Mut Härmä vei mun tapoon. Perkele kääpiä. Sori, Mä joskus olisin täytyy tappanut vittu sen jo. varastaa veli. Härmä fei Härmä. voitti sen, heippa. Härmä, saisit saanut näyttää mut paremmalta, jos mä olisin saanut tapa. Voi vittu. Nolla tappo on ihan okei. Se tarkoittaa, että sä oot hyvä tiimihenges. No siis mä yritän skarpata teitä tässä koko ajan. Voi vittu. Miten se ei kuollut? Hyppää autisti. Vittu! Ei vittu, se on nyt ihan päin helvetti. Yksi on lovi, mä osun sitä pää. Kerran. No, Onko sä mä tyhjä joku kympil vittu? kyllä, että en mä tiedä vaikuttaa. No molemmat siellä varaston siellä niinkun Mikä on CT-puolella. loppi? Mulla on 24 open. Et mä en sit hirveesti oo hyödyllinen tässä roundissa. Yksi viimeinen on kai siellä tunneleilla. Ai se oli siinä. Se tuli tunnelista. Oh, niin. Tessu! Vittu! Näin kuvia tunnelmiin! No niin. Wow. That's so sick. Oi vittu. Mulla on kusia, jota pitäis käydä kusaa, mutta en mä viitti. Mut kun muuten meidän kilpailullinen peli menee pilalle. No eiks se ole vähän hyvä? Ketä ne vittu kiinnostaa? Mitä sä selitit? Mä tiedän! Älä ritke läpsi mua. Kuvan! Kato ritke. Mitä vittu? Nobody fucking cares! Vittu! Ei vittu mä saan. Hei, itseään mun konsoli. En mä tiedä. Ei vittu mä oon Kuka vittu on mua Ressulle ostaa paskasta? Häh? Se Mitä? menee joku silmaukseen. Ei niin. Se pelaa. Keskittyy peliin. Ei se voi reagoida. Ei vittu. Vittu on retkä. Oi vittu. Saatana, nyt ootetaan, saatana, kuolkaa Älä päästä. kusaa. Mä tuun naifalla teille. Häkkäri. Ei kuollu naifi. Tunnelissa tulee yksi. Tunnelista tulee yksi. Siitä ajat pitää katsoa suoraan. Ja katsoa opiin. Liikennemaisteri, siinä nostaa. Enää mennä kaikkea, mene vittuun. Sound muted.
Sound resumed. Sen verran liikaa. Selvä. Se on kuin lapsenut. Vittu! Okei. Mä tulin tänne Logitech-pojaksi nyt. Miten menee, pojat? Logitech saatana parempaa kuin Razer, mutta ei yhtä hyvä kuin Corsair. Toistatko vielä? Mä en saa selvää. Niin, Razer. Parempi kuin Logitech, mutta ei yhtä hyvä kuin Corsair. I believe in you. En mä Mä tiedä. toistan sun vielä. Sanoin, että Razer on parempi kuin Logitech. Mut Corsair on paras. Niin, Corsair on paras. Okei, selvä. Sillä mennään. Mä en tiedä miksi se on paras, mutta se on paras. Härmä! Kuule se mua. Ei, vittu se istuu siinä. Odottipas sinua kulman takana! Kai sä rekordaat tän. Joo. Kai se tajuu, että vittu se saa enemmän rahaa, jos se vie sen hossun, kuin se, että se kantaa ja tappaa mut. No, Veele ei tajua tällä hetkellä mistään mitään. Se vaan on. Sanotaanko näin? VP nostin tälläkin kertaa kivasti. Nyt mä oon vittu Ville saatana. Mä en osaa pelata tällä paskalla, mut nojaa. Sun koneella, se ei oo se. Mä maastunut sinne teidän peliin. Mä en tiedä miten mä teen. Mä menen, että kokki naifilla tappamaan. Ja saatana. Moi. Oho! Okei, se meni niinku mä Hei, tuu suunnittelin. tänne, mä oon lähtenyt perseeseen, saatana! Tuu rautaa pysähdy! Tää tykkäätte! Oh my god. Häkkäreitä. Joka vittu puolella häkkäreitä. Ei Häkkäreitä. kuollu naifiin! Voi se vittu perseeseen! Se ei kuollu. Mitä Sä- vittua? Ville, eikö vielä? Sä et osunut siihen kertaakaan. Sä et edes puukoittanut kertaakaan. Mitä? Ois taas vaikka paskalla. Katolla istui. Saatiin vitun paska. 55. Se kuuluiko siellä? Se oli vittu puukko. Osoppa, että se Okei. täydellinen paikka istuu, jos tiennyt. Näytä mulla. Tää kurva vaan juoksee tää vittu AK:ssa kans. Vemmasta vetoa se juoksee tosta ohi Täs. Sitä vaan, että ei kannata täpäillä tässä näin. Päisen. Koska... Miksei? Harmittaa, kun jäi väliin, mutta ei harmita onnea. Pörrehtyy 2 tuntia. Ja tulee tunne. What? Mä tiedän. Haluatko sä koneelle takas? Mikä se on tilanne? No se on varastospöltsy. Kato toinen! Full creamer. No mä tiedän. Ilikko on full Ja hossu, creamer ja joo. meillä ei oo mitään. Meilläkin on full Varastokoppi ja creamer. hossu! Vasemman Niin. puolella! Mitä vittu vaan? Te ootte vaan full rännissä pre-maili. Miksi sä saa rännissä? Yksi oli katolla pöydän. Mä en juonut melkein yhtä paljon kuin te, mutta mä vaan on niin rännissä kuin tää VR. No siis VR on tommonen. Niin. No siis... En mä tiedä, onks näin. Varasto. Enemmän kuin varmaan on niin. Et sä nyt niin pahaa, mutta sä vaan naurat kaikkea, sanotaanko näin. No vittu. Voi vittu mä just ready. Musta tuntuu, että suuri osa mistä johtuu, että kaikki on täällä väsynyt, Menee että oikein. niin vaikuttaa asiaan. Ai. Tää vittu 40 tuntia hereillä. Ei vittu Niko. Good job. Tää maistuu jostain hyvin. Ei se oo Kaikki minä, on vaan se noin. oli Tuntuu, se, että ei. ei saatana. Ei välttämättä kannata kokeilla kolan Vittu kanssa. nivusin saatana, niitä ammutte jos Kokeile näin. kolan kanssa, musta on se fiilis, se ei maasta hirveän hyvältä. Mä tiedän. Siihen kovaa pitää laittaa maitoa kanssa, niin sit se on hyvä. Koska toi vittuun paska maistuu vittu. Mai! Nyt kun on vittu rännissä, sitten kuuluttaa vittu. Ai juu, pitäis pelaa vai? Okei, anteeksi. Miten näin osunut? Mä otan lakkoon tästä. Suoraan niitten kehossa ja näin mukaan ottaa. Nyt helvettiin tuollaiset pienet. Mä tapoin. Ammu näämä. Ammu ne kaikki. Do it. Mitä?
Tää on super lavuaaris. Siis onko se rullaa siellä? Yksi meni muuten läpi. No sit se kysyi VL. Älä taas viestin mä kuulen. Mitä vittu tää? Vittu mä nälinen. Niin. Miksi tuolta on kokeilua vuodessa? Yksi menee tunneleis. Yksi tunneleis. Oho! Oot se kakolla on. Kyllä siis Yläpuolella. sanotaanko näin, että mä vähän sen olen, mä huomaan sen, kun mä kävelen tai yritän sanotaan keskittyä johonkin tarkasti. On yläpuolella. Mut siis taas, mä en oo tuolla nyt VR. Mä en mene täysin sekasi. Siis hän käy kusella niin vittu. Näin. Näin. Tää on yhdellä. Katoitko mä kommasta? Paskaa. Niin, mitä sitten? Eikö tarullia pelata tai jotain? Mitä selität? Mä tiedän! En mä tiedä, mitä mä selitän. Sound resumed. Kerro! Sound muted. Ja mik? Sound resumed. Sound resumed. Sound muted. Sä mua vittu kuulma, mä puhutaan Mä sain osumaan näihin vittu. Vittu kun tuli päin! Ja katso, sieltä tuli kuukka. Täällä on AK siellä tunnelin päällä. Vittu hommat saatana 2v1, olkaa jo meitä, tulkaa 1v1 saatana. Ne otti sua 1v1. Kertaakaan! Ne otti sua 1v1. No se kuoli se toinen, sit se vasta tuli. Silloin se oli 1v1. 1v1 saatana. Voi Vittu mitä paskaa, vittu paska kommentti, ottaa mä 2v1. No mä sit yritän VS sain kiltaa vittu. Saatana, homoja. Raidista saatana. Raidista vittu oma luolansa saatana. Älä vastaa! Ville, älä kaada! Juossa, älä kaada! Tää mun mielestä Ottaa hossu. ei niin hyvä. Älä kaada. Veijo. Vittu mä teen. Ei yläkerta. Ville laitto kovaa vitun korki vittu. Voi jumalauta. No VL:n pää on jo pöydällä. Nyt se nousi siellä. Kato vittu se ilmeet. Helvettiä. No se maistuu aika samalla paskaa kuin se äskenenkin. Mun käsi on jossain paskaa. Mä en tiedä onko se paskaa vai onko se vaan kola. No yhä mä siis mun pantsuillekin. Ville, tukkalaamaa. Ottaa ehkä vähän liikaa joka viikonlopulla, mutta en mä tiedä. Kiitos. Don't know. I don't care. Somia. Moi Arva, mun kuulemma pitää puhua somia sunkaan. Niin ainakin Ritka. Hommatkaa huolen, meikä puhumaan somia sen. Pikku muska! Pikku Mitä vikoja. mussulla tää muka? Kaikkea vittu homoja perkele. Mihin mä saatan kolaa? Homokippa koko vitun luokka. Katso, sieltä tuli päitä. No niin, seuraava pää. Ei vittu, missä seuraava pää? Siellä on seuraava pää. Hei, tuu tänne. Ei oo pää, mut kuoli. No niin, No nyipä perkele, kuolkaa. Okei, osta. Vähän enemmän tilaa, kiitos. Häkkäri. Se tuli ei postikumi. Siis mä oon ihan helvetti. Se on ihan helvetin pelaa. Me vittu voitettiin! Eppi, mä oli MVP. Jes mä sain M4. Tästähän tulee vielä tasapeli! Ne on ihan helvetin hyviä Valtteri, ymmärrä se. Siis ne on paljon parempia kuin me. Siis jos on parempi kuin mä, no häkkäri. No siis, Siellä on jotain globaaleja vastaavaa. Vasta ikinä globaaleja liittyä, vittu jos on parempi kuin mä, se on häkkäri. toimiiks toi härmä toi periaate, että jos joku osuu parempi, niin on häkkäreä? Joo, tietenkin. Mut mä haluan härmäältä vastauksia. Ei siis... En mä halua sulta VL-vastausta, mä haluan härmäältä. No haistat paskaa siitä. No en mä halua haistaa paskaa, kun paska haisee pahalle. No ei siitä. Nosta vaikka omena. Voi vittu, mä en saanut yhtäkään niistä. Them insults though. Mut siis... Huomeksi kanaa! Niin.
Tos mitä mä kitarin tän jälkeen. No voitais kyllä kokeilla. No meidän rumpuita ja jotain muuta paskaa. Tunnelista tulee kas! 3! Kaikki tunnelit! Kaikki menee hossuun! Kaikki menee hossuun! Joo, se on se. Joo, siis saa painokello eri. On sun näin. No, Tiedän sulla. 92 ottanut yksi äijä talossa vie hossuun! Ne oksentavaa! Nyt tuli ravettava joku mun taakse. Härmänillä kestää aikaa tulla. Okei. No sit se on ravettava. Kyllä mä juoksin tuonne Jos mennessä. sä oksenat sun koneen päähän! Nyt muuten osuu hyvin. Mennäänkö pelaa se komppi Joo, joo. kunnolla? Joo joo! Mä juoksin tuonne Ja mennessä. sä En mä sun sano, mä sanon härmän. Joo. Miksi et? Sä oot ihan räni. No siis mä osun ihan hyvin. Mä yritän vaan Ne vähän. tappaa omia vittu. 3-7. No siis mä Street on pelannut, en mä oo pelannut. Sound muted. Sound resumed. Näin. Ei se toiminut. Ota mun AD. No vitko se ei toimi? Nuoriso. Meniks Nippu pelaaja Ville nytten? Noin. Okei, älä huuda mua. Meniks noin nyt Noin, pelaamaan? näin, noniin. Ei mulla näystää ykköstä siinä. Oi vittu. Pistetään vähän aina vähemmän pisteen. Toimisiko se nyt? Big V. Kato. 1, 3, 3, 7. Epiin. Pariseninen spawnissa, hei, me voitettiin tää peli. Mitä tekee? Mä en kuule mitään, kun tää soi pikkukeen. Niin joo. Näin. Hyvä, hienosti ammuttu härmä. Mä pusken sinne päälle ja yritän... Noin. Yes! Näihin kuviin ja tunnelmiin. Epin siellä soi One, ei ku... Onks toi Fade to Black? Kumpi toi on? Ei ku toi on Fight Fire with Fire. No niin, tulihan se sieltä. Lisää kolaa. Mä en ventteihin, ei kun, no joo, ventteihin. Otetaan joku rundia. Vittu meillä nyt ei lopussa. Otetaan kyllä päin perkele, nyt lähtee ees. Onks tää YouTubella? Voi vittu! En mä sitä halua ees. Eis vittu. Kato, naatti tappaa. Ei, mitä helvettiä, miksi sä lähdet osaa? Hei. Ulottilaa. Saa mua päähän. Vittu missä on? Seisot, istu alas! Ota toi tuolle. Ai vittu, mun käsi sattui, kun mä heilautin. Ota kolaakin. Kolaa vois se ihan hyvä. Ei se nyt ihan taida kyllä jostain syystä olla. Ilmeeni, jos me voitetaan tää peli. Me voitetaan. Vittu mä olin vitu pro, mä oon koko ajan voitaan vitu. Mutta saanko se toi Mitä? peli? On käynyt meidän luokassa. Joo, just se. Niin? Vittu sinne kohdalla. Yksi menee. Sinne menee. Jätkät siellä varastossa, eiks niin? Se teki se kyseisen, kun on pohjassa se on tokana yhtä pullosta kädellä. Niin. Ja kato mun... Joku on vammainen jätkä. Ai vittu se on jätkä. No niin.
Joo, elikkäs. Mitä jos tästä sillä, että mä pistän tän YouTubeen ja mä kirjoitan kaikki sanat siihen Miten synkissä. se Avikal menis? Hei! Niilo 22. Miljoona vielä. Niilo 22. Saanko mä kokeilla Avikkaa? Niilo. No! Hei, saanko kokeilla Avikkaa? Saanko mä kokeilla Avikkaa? Tuossa takaa. Takana. Meni jo. Voi vittu mä oon kokeilla Avikkaa. No niin, nyt sä tuli yhdellä peisoata seinällä vitu oma perkele. Mitä? Mitä se moraat mun selkään? Mistä? Se varmaan häkkää. Pakko hakata. Jätkä vaan vittu yhtäkkiä ilmestyi johonkin. Eikö se tuli tuolta? No. Häkkää. Joo. Tuli vittumaisessa tarrassa silleen. Mä en kyllä jaksais kävellä varmaan, mä oon sen kyydin. Ei jumalauta. Hei! Härmä! No, Very nice. Härmä! mitä? On mun... Joo, härmä! Niin. Niin, että onks te tulossa Kaartisen kauan käymään? Jos Guardian tulee Turkuun. Ota hetki mä kuulemme, niin mitä? Jos Guardian tulee Turkuun. Jos Kaartinen tulee... No voidaanko me käydä ostaa lisää juotavaa? Lisää. Joo. Niinku kivaa. Okei. Mä tiedän, että mä en tuosta vähän putkossa, mutta ei tekee mieli vittu mennä Oukseluun. Ai jaa. Mä tiedän, mä haluan mennä Oukseluun, mutta tekee mieli mennä Oukseluun. Vitu pakkaa. Tai jos te tuotte tulos tänne, niin te vaan voitte hakea siis samalla sit. Siis ei sinänsä mitään väliä mulle. Siis me haetaan muakin nyt ilman. Ei mitään paskaa niinku jotain vodkaa. Jostain paskaa paskaa, lahtaa ilman maailmassa ligaariin. Kaikki on paskaa Vessyääni veteen. Näin kuvia tunnelmia. Hei, koht tulee väliaika, niin huutakaa niin helvetisti tohon. Okei, mä pistän mun mikin päälle vaan, niin kaikki on hyvin. I'm ready! Kun sä riittänyt täältä löytyy niinku korkku halkeet vaapana. Mä tapaan teidät kaikki vittu. Ette kai pukki posse. Nyt lähtee tää Mä seuraan Härmän Joku suorasti vielä, alkaa missä viholliset kentällä, mä on. näytän vittu sitä mitään liian paskaa siltä, jota mistä vittu homo oli koko ajan. Mä katon sitä niin. Hyvä Härmä. Me Siinä on muuten tähän kana kyykkyyn, me siinä tähän vieressä. Tää on vittu kanaa ihan homo. Me tähän kyykkyyn. Mä seuraan sitä kanaa. Olkoon seura Ai vittu mä ammuis. Kana Is kuoli. the kana life? Is it your life? Is it your love? Eiks te ootte Keassa voinut tappaa noit hostakein, niin sit se edet We don't hävissä have tunti. life, we only play WoW, and we don't Vai have miten life. siinä meni? That is the fucking me of what the fuck that is. Härmä! Menikö se CS sillä, että jos sä tapoit teroina hossut, niin voittiks terot vai oliks se vaan se, että sä Oot sä tappaa hossuja? Ei vittu. Ai se voi tappaa se, että niinku vittu CS hossut. En mä ammu mihinkään! Ei siellä oo yksi vihollinen vielä. Mut mitä jos se, että ei se oo aamusta, se on aamusta ja pääsee vittu pois. Se on! Ei vittu. Paattu jätkät. Tää soi tämmönen Epin fight fire with fire, yes. Ai vittu. Ei vittu. Kyllä, mutta on kaikki Tää jätkä oikeesti. vittu, näiks kuulla 2 teet kaikkea. Ai vittu, mä osuin johonkin. Mä osuin Pölläsen, ai vittu Pöllänen, lopulta. Pöllänen oikeesti, miksi sä löytät? Ärmä! Turva kiinni! Me yritetään voittaa. Kompattiin mä tehdään nyt quest. Me yritetään voittaa tää peliä. Kuuliks sä? Niin? Mäkin vielä niin tuolla hetki. Mitä vittua?
Onks tässä savuisessa jotain? Onks tässä savuisessa joku? Ei vittu, mä en tiedä missä mä oon. Vittu jos on varaa. Vittu! Mä otan hossu, mennään tunneleista, Ja mä yritän huutamaan. Nice! Pääsy saatana! Pistä tuohon! Vittu jes! Voitettiin rundi. Huhhuh. Kyllä on! Muistin mä kohtaan huikaus joku vittu ei vitu Max, ei tuu. Mä rikoin ikkunat ihan vitun nopee. Hei jätkä! Epiin! Ei vittu. Se olikin botti, mut ei siinä mitään. Mulla on silti hyvä fiilis, että mä tapoin bottiin. Hardcore, parkour, CS:GO, Lasso. Missä täällä oli joku? Eiks täällä ollut joku? Ei. Toka pihaan siinä näyttää. Ai vittu! Ei ottanutkaan mielosta. Yksi on jossain. Värmä. Hyvä. Hienosti ammuttu. Hienosti ammuttu hänet. Oh niin, hyvä värmä. Vitu jees. On aavepyörä, vitu hyviä asfaltissa on aavepyörä. Vittu hyttää vielä paremmin. Mitä vittu tää selittää? Nyt ei kyllä mene ihan... Mitä mä helvetti ostin? Voi vittu, meni kaikki rahaa. Ei vittu, mä seukse! Hei, Pöllänen, missä Pöllänen? Pöllänen, vastu takaa. Pöllänen, mä heitän sun seuksen. Käytä sitä hyvää. Voi vittu, mihin se... No se meni sulle. Tuu puu, mä ammu sua. Hienosti ammuttu Pöllänen. Ei kun se onkin vittu nielo. Missä on Pöllän? Se on kurva. Okei. Ei vittu. Let's do this. Kuka vei hossake? Kato, se on joku varmaan keittiös joku paska. Hyvä. Onks se limppu oot? Mä menen haastaa se keittiö homo. Okei. Se ei oo ketään homoa. Nyt sai Tapas. kolme. Vittu se tulee tunneliin! Ei vittu se talos, se talos. Veemaa! Mene! Juokse! Se ei saa sua. Aika 3 jäljellä. Ei se haittaa. Mene! Vitun naifille. Hyvä Pöllänen, sä oot hyvä pelata Vittu tätä ois videopeliä. mahdollista. Paljon paremmin kuin mä. Ei kato Pöllänen saatana. Vittu nice. Toi saa vittu 2 tunnin päälle, vittu noppa. Ei vittu, nyt lähti tiimi vittu. Vitun nössöi. Vittu paskat No saatana. niin saatana! Easy win. Näin. Easy game. Hei, easy game, easy game. Huhhuh. Nyt on kyllä tunnelmalliset tunnelmat. Easy No 7 life. päivää pärisemään, niin vittu mun pää. Ai vittu! Joo. Jätät Miniso 1 tai jossain siinä niin, missä niinku terot menee. Siellä jossain. Ja vittu tää on tapahtunut. Ei vittu, joku ampuu oman tiimin Täällä kaveri. bronze arme. Ai vittu se ammuma. Hei! Joo. Mua kiinnostaa. Vittu. Niin just tosiaan jossain... Siinä... vuoren päällä tai mikä onkaan. Ora se jätkä! Hyvä, se on botti. Ammu se. Hyvä bilimppu. Ora se. Ei vittu, hyvä yritys. Hyvä yritys ole. Oi vittu. Se on ihan hyvin yritetty, hei. Hyvin se yritetty. Ei voi mitään. Mut musta tuntuu, että mä oon väärätty päähän helvettiin. Hyvä peitsi. Nice vittu! Mulla kusi jätä, mut kyllä mä Koko varmaan tiimi lähti selviin. niiltä. Nice! Jee! Hyvä jätkät! Hienos pelattu. Ihan helvetin hienos pelattu. Ei vittu, kun mä ostin omilla rahoilla se. 13 takaisin tai 14, mikä vittu mä oon liikaa. Mitä vittua?
Vittu härmä, mä tapaan Koni. Vittu mä... Ei siellä on vihollisia! Vittu mä oon kova jätkä. Nice. Ne vittu mä tapaan joku oven läpi. Noin botit käyttää Kone. Hienosti voitettu peli. Me mennään nyt pelaa Guitar Hero, niin ei me nyt pelata enemmän. Joo, se on mä tiedän. Mä en mitään sorry. User disconnected from your channel. Lähdään härmä huomeen, hei. Moikka. Tuo jotain kivaa juotavaa huomeen. Härmä. Joko? Joo. Kiitti härmä. Jos Kartinen tulee edelleenkin. Mä sanoin, että Kartinen, nyt se on vähän niinku pakko tulla. Epiin. Sä oot ihan vitu asiallinen jätkä. Mä menen nyt soittaa Guitar Heroa. Moi moi. Vittu on tapahtuu. Mä en oikeesti. User disconnected from your channel. On kyllä hieno peli. PL mossaa täällä. Mä uskon se. Se meni vessaan. Nyt mä Eikö se katon tuon oksentamaan? äänitteen. Haluatko se meni oksentamaan?